Tervetuloa Leffatykki-podcastiin. Pussikalja-elokuvan ohjaaja, käsikirjoittaja Ville Jankeri sekä elokuvassa Hennistä näyttelevä Eero Milonoff. Ville Jankeri, mitenkä tuosta Mikko Rimmisen Pussikalja-romaanista syntyi elokuva? Siinähän on aika paljon puhetta, eli dialogia tuossa kirjassa. Oliko sitä vaikea kääntää elokuvaksi? Mun mielestä sitä ei ollut vaikea kääntää, että mä heti kirjan luettua, niin kuin näin sen jotenkin, että kyllä tästä elokuva tulee ja hyvä elokuva tulee. Että toki siinä oli haasteita matkan varrella, mutta se hieno kieli, joka siinä kirjassa oli niin kuin tapahtumien kuvauksena ja näin, niin se on toivottavasti saatu käännettyä sitten niin kuin kuviksi ja tunnelmiksi kohtauksessa, mutta itse tämä Rimmisen hieno kieli sitten kulkeutuu leffaan sitten niin kuin näiden päähenkilöiden dialogissa. Eero Milonoff, onko tuollaista pitkää puhetta, paljon dialogia sisältävää tekstiä hankalaa näytellä? Niin, tässä tapauksessa tietenkin, kun Rimmisen teksti on niin omintakeista ja hienoa ja hienoja niin kuin havaintoja ja tunnelmia sisältävää, niin toki siihen kesti oman aikansa ennen kuin me päästiin siihen sisään ja löydettiin se myös elokuvalliseksi se kieli. Että kun me ei suoraan sieltä kirjasta voida lyödä niin kuin kankaalle, jossa me nähdään, kun nämä ihmiset sitä puhuu ja me nähdään ne tapahtumat. Että suoraan, jos me oltaisiin laitettu se vaan näiden ihmisten suuhun, niin siitä olisi helposti tullut ulkokohtaista, koska se niin kuin nostaa sitä. Se tekee siitä helposti ulkokohtaista. Me harjoiteltiin pitkään tätä. 2,5 viikkoa, pitkiä päiviä, joka elokuvalle epätyypillistä, mutta näyttelijälle aivan mahtavaa. Ja sitä kautta me sitten, meillä oli kirja, me luettiin se ääneen, meillä oli siinä käsikirjoitus vierellä, versio siitä, viimeisimpiä versioita. Me luettiin sitä ja muokattiin vielä sitä omanlaiseksemme ja löydettiin sieltä se niin kuin elokuvallinen kieli siihen. Pussikalja-elokuvan kieli, pussikalja-romaanista. Se kesti hetken löytää se. Mutta tämän harjoittelun avulla me päästiin sen kanssa sinuiksi. Mun mielestä se toimii tosi hyvin. Siitä tulee luontevaa myös kankaalle. Että se ei ole vaan semmoista pelkkää niiden, niin kuin sitä, sen, niiden tämmöisen, niin kuin fraasien heittelyä, vaan se on niin kuin heidän puheessa. No, minkälainen siis tämä harjoitteluperiodi teillä oli? Tässähän on 3 ystävystä, mutta miten te saitte sen näyttämään niin kuin siinä olisi oikeasti 3 ystävystä? Oletteko te esimerkiksi aikaisempaa ystäviä keskenään näitä 3 näyttelijää vai mitenkä? Mä tunsin Jussin aikaisemmin. Me ollaan tehty jo 2 työtä yhdessä. Se oli helpompaa. Toki ihmisen kanssa, jonka tuntee Ylermiä, mä en vielä tunsin, mutta ne olet tehnyt töitä aikaisemmin. Ja sitten kun me oltiin päästy sen Käsiksen kanssa siihen malliin, että se alkoi olemaan meistä semmoinen kuin se tulisi olemaan, niin sitten me ruvettiin harjoittelemaan sitä. Ja sitä kautta sitten se luottamus vielä syveni ja tärkeintä meidän oli synnyttää se syvä luottamus sekä meidän näyttelijän että ohjaajan kesken, koska ilman sitä luottamusta ainakaan mä en pysty heittäytymään siihen, koska kysymys on kuitenkin näyttelemisestä tunteista ja mitä avoimempi sä saat olla. Ja mitä haavoittuvampi sä uskallat olla muiden edessä, niin sitä syvempää siitä näyttelemisen näyttelijän työstä tulee. Ja kyllä me löydettiin tämä syvä luottamus meidän kaikkien 4 kesken siellä harjoitusprosessin aikana viimeistään. Sitten oli helppo mennä sinne kuvauspaikalle ja heittäytyy vaan tähän tilanteeseen. Monella Rimmisen teoksen lukeneista on varmaan tietty kuva näistä tarinan hahmoista. Aiheuttiko se mitään paineita? No toki kun lähtee kirjasta tekemään ne vielä niin kuin pidetystä kirjasta, niin toki se luo paineita ja odotuksia, että miten se kirjan maailma, miten nämä henkilöt, niin mutta sitä ei myöskään kannata niin kuin liikaa ajatella. Että kyllä sä lähdet niin kuin jostain syystä tekemään sitä kirjaa ja sun täytyy tehdä se sitä, niin kuin sitä sun omalla ajatuksella, miten sä sitä teet. Ja sitten toivottavasti lopulta sitten vastaa
niin kuin ihmisten ajatuksia. Ja tota, saa nähdä, miten vastaa. Mitä nyt on, että muutamia näytöksiä on järjestetty, niin tota, ei ole kukaan kuitenkaan sanonut, että ei hirveästi vastaisi. Että tota, kyllä on tähän mennessä ollut, niin kuin, en ole itse asiassa tota, negatiivista palautetta, en ole tästä detaljista kuullut. Niin, mä oon joskus jo, kun mä tein Hurriganes elokuvan, niin ymmärsin sen, että semmoiseen asiaan ei kannata eikä voi kiinnittää huomiota, että kun kuitenkin tietää, että kaikilla on oma mielikuvansa ja pitääkin olla, niin myös minulla on oma mielikuvani siitä. Ja mä en voi tehdä tätä työtä, tai me ei voida tehdä tätä työtä mistään muista lähtökohdista kuin henkilökohtaisista lähtökohdista, että siitä tulisi uskottavaa ja että siitä tulisi sen näköistä, että siinä ollaan sisällä, niin silloin pitää vaan keskittyä siihen omaansa, että pystyy tekemään sen työnsä mahdollisimman hyvin 110%, koska jos sä alat miettiä jotain toista, että mitä joku toinen miettii tai mikä joku kolmas miettii, niin silloin sun energia menee jonnekin ihan muualle kuin siihen itse olennaiseen asiaan, eli siihen työhön. Ja mun mielestä se on epäolennaista silloin. Ville Jankeri, sinulla on taustaa äänipuolelta, esimerkiksi Itsevaltiaat animaatioista ja Pasila-sarjasta. Koetko ohjaajana kiinnittäväsi huomiota jotenkin erityisesti äänimaailmaan? No tota, joo, mä oon tossa aikaisemmin urallani on tehnyt paljon tota ääniä ennen kuin tota valmistuin ohjaajaksi. Ja tota, kyllä varmasti ääni mulle niin kuin näyttelee jopa kirjoittamisessa ja sitten viimeistään niin kuin ohjaamisessa. Niin tota, kyllä mulla taatusti on siitä varmaan niin kuin enemmän ajatuksia kuin ohjaajilla, jotka ei ole sitä niin, kuin, sitä niin paljon tehneet. Et kyllä se taatusti on niin kuin apua mulle. Tähän lopuksi vielä. Mikko Rimmisen kirjassa on noin 300 sivua ja tämä elokuva on vajaa 2-tuntinen. Minkä kirjassa olleen sattumuksen, hauskan heiton tai muun vastaavan olisitte vielä ujuttaneet mukaan tähän Pussikalja-elokuvaan? No nythän käsikirjoituksessa luonnollisesti on se paras koostumus ja juuri oikeassa järjestyksessä, mutta tota, onko Eerolla joku juttu, minkä sä olisit? No eipä mulla muistu nyt, että kyllä me tehtiin se mielestäni juuri semmoiseksi, kuin mä puhuin tästä harjoitusprosessista, että se oli niin mahtavaa, että kun me pystyttiin muokkaamaan se vielä siinä vaiheessa, tuomaan meidän mielipiteet ja saatiin tuoda ne vielä siihen mukaan, että me käytiin se läpi ja ihan oikeasti me sanottiin, siellä on kohtauksia, joista keskusteltiin tosi paljon, jotka oli jo heitetty pois, joita ei ollut edes otettu, että kun joku sanoi, että tämähän toimisi ja me käytiin se läpi ja puhuttiin se läpi ja tajuttiin, että sehän toimii, niin silloin se lykättiin sinne, että kyllä se mä uskon, että meidän mielestä ne briljanteimmat elokuvaan sopivat kohtaukset ovat siellä. Et siellä on paljon, saattaa olla semmoisia jotain kuvailuja, joita ei vaan, ne on romaanissa toimivia asioita, jotka taas ei sitten toimi, kun sen laittaa niin kuin elokuvaan kankaalle. Että se oli myös semmoinen iso työ, joka siellä piti tehdä, mutta kyllä mä uskon, että tuolla on aika pitkälle kaikki ne, mitä me ollaan haluttu. Joo. Eikä sitten tota leikkauspöydällekään ei jäänyt kuin tota yksi siirtymäkohtaus ja sitten tota yksi joku muu. Ja, et emme jääneet kaipaamaan mitään. Esimerkiksi siellä on yksi semmoinen, mitä mä nyt pidän erittäin, niin kuin, musta on todella hienoa, että se on siellä. Esimerkiksi siellä on semmoinen baarikohtaus, missä me kerrotaan tämmöinen tarina. Ja mun mielestä se on rohkeeta ja hienoa, että siellä on semmoinen. Sitä me paljon mietittiin, mutta sitten yhtäkkiä, kun se itse näkee siellä kankaalla, niin tajuu, että sehän on ihan avainkohtauksia niin koko elokuvassa. Tunnelman luomisen ja tematiikkojen kannalta, siis tämmöisiä, mitä se tarinakin kertoo. Okei, kiitoksia. Kiitos.